Missä sydän, siellä voima. Missä rakkaus, siellä kotimaa. Missä sydän, siellä voima. Vaan missä me nyt kuljetaan. Miks mä laulan näitten alussa, mä en yhtään tiedä. Joo. Tässä maailmassa on semmonen sisäinen logiikka. Ja sitä on joskus todella vaikea ymmärtää. Ja sen takia tässä maailmassa on ihmisiä, joiden tehtävä on ymmärtää tätä sisäistä logiikkaa ja selittää se muille ihmisille niin, että me kaikki voidaan ymmärtää, miten tämä maailma toimii. Ja näitä ihmisiä voidaan kutsua tiedemiehiksi. Ja se on musta kauhean tärkeä ymmärtää siis se, että kuinka tiede on ainut asia tässä maailmassa ikinä, joka on konkreettisesti parantanut ihmisten elämää. Kun kaikki niin kuin muut asiat, mitä tässä maailman ilmiöt, siis tämmöiset niin kuin vaikka uskonnot ja mitä ikinä, niin nehän on, ne tavallaan parantaa ihmisten elämää hyvin abstraktilla tasolla. Siis että miten tämmöinen kirkkoon kuulumisen, sen yhteenkuuluvuuden, sosiaalinen tämmöinen liimautuminen yhteen, se aiheuttaa niin kuin psykologisessa mielessä semmoisen onnellisuuden tunteen ihmisille. Ja niin, se on jotain aika abstraktia, kun tässä tiede auttaa niin kuin ihan oikeasti niin kuin tässä maailmassa asioita niin kuin parempaan suuntaan ja konkreettisesti. Niin, mä tykkään ajatella itteni tämmöisenä ikään kuin tutkijana, tämmöisenä, mä oon nimittänyt itteni tämän, mitä mä niin kuin elämässä teen, että niin kuin tavallaan metoditutkija. Siis ei sillä tavalla, niin kuin, että mä tutkin metodeja, että mä niin kuin tutkin jotain ihmeen käyttäytymismalleja, ei sitä vaan siis, että niin kuin metoditutkija samassa mielessä kuin on metodinäyttelijä. Että tavallaan niin kuin metodinäyttelijä on tämmöinen henkilö, joka eläytyy siihen roolinsa niin vahvasti, että se rooli tulee tavallaan osaksen ihmisen omaa niin kuin elämääkin sillä, että se, niin kuin sen kuvauksien ulkopuolella saat edelleen siinä roolissa. Tai siis sun niin kuin sen roolin ulkopuolella saat edelleen siinä roolissa. Että se on sellainen todella vahva 100-prosenttinen paneutuminen siihen omaan näyttelysuoritukseensa. Ja mä teen tavallaan samaa asiaa sillä, että mä tutkin asioita. Ja mä tutkin niitä siten, että mä paneudun niihin ihan täysin. Että jos mä haluan niin kuin tavallaan ymmärtää jotain tietynlaista mielentilaa tai tietynlaisia ihmisiä, niin mä laitan itseni semmoisen mielen tilaan ja olen kuin olisin sellainen ihminen. Ja tavallaan jos mä tutkin jotain kulttuurin osa-alueita, niin mä menen niihin kulttuurin osa-alueisiin mukaan ihan täysillä ja yritän selvittää, miten ne toimii. Ja tämä on tavallaan se, miten niin kuin vaikka mä tämmöisiä musiikkiprojekteja, mitä ikinä mä toivon, mä teen niitä vielä paljon enemmänkin kuin vaan tämä yksi tämmöinen isompi TYK-projekti, mikä tässä nyt oli, josta mä en oikeasti yhtään tiedä, että on kukaan oikeastaan tykännyt sitä ollenkaan millään asteella mun. Tosi vaikea sanoa. Mä linkkaan sen tonne alas ihan vaan, että jos jotain vielä kiinnostaa vaikka nähdä, jos ei ole katsonut sitä vielä sitä meidän live-esitystä. Mutta siis kuitenkin sekin oli semmoinen juttu, joka niin kuin, se tavallaan, miten se toteutui tolla tavalla niin kuin tällä tämmöisen ihan täysin amatöörin, joka ei niin kuin ymmärrä mitään musiikin teoriaa eikä ylipäänsäkin musiikkia oikeasti ollenkaan. Mä vaan nyt tutkin, että mä niin kuin opin tässä tosi paljon koko ajan sen touhun aikana. Mä tavallaan niin kuin, koko ajan niin kuin se hetki, kun mä tajun, että ei vittu, mun olisi pitänyt tehdä noin ja mun olisi pitänyt tehdä näin. Ja, että ai kuoroa pitää ohjata näin ja näin. Ai jaa, nyt mä ymmärränkin vähän. Ja se oli hirveätä sähälöistä, miten siellä vaikka niinku vaihtui liidilaulajat viikkoa ennen esitystä ja näin. Kaikki oli tosi outoa, mutta se miten se toteutui oli mun mielestä semmoinen, että mä oon älyttömän ylpeä siitä. Mä oon erittäin tyytyväinen siihen, mitä niinku, tavallaan mä oon saanut aikaan tämmöisenä ihan looserina. Niinku, miten tavallaan mä oon vaan yrittänyt ja tutkinut jotain asioita ja saanut aikaan jotain tollasta. Ja tietenkin se projektihan jatkuu vielä, kun siinä on niitä äänityksiä tässä vielä paljonkin. Tai siis kaikki äänitykset, mutta siis kuitenkin. Mähän niinku, voin sanoa, että suurin osa ongelmista, mitä liittyy siihen koko TYK-projektiin, niinku, siis, niin kuin esimerkiksi siihen live-esitykseen, mikä siellä meni huonosti ja mikä hyvin on semmoisia niin kuin tavallaan mun huonoutta. Tavallaan se, mähän ylipäänsä, ajatellaan vaikka se alkuspiikki siinä, niin mähän menin ihan lukkoon. Niin kuin mulla oli paljon enemmän sanottavaa, niin kuin paljon asioita, mitä mun piti sanoa ja sitten ne vaan niin kuin katosi mun mielestä, kun mä olin siellä lavalla. Ekaa kertaa elämästäni, että siinä näette mun henkilökohtaisen ensimmäisen kerran ikinä olla lavalla, mutta niin kuitenkin. Kuitenkin se on tosi harmi, kun niin kuin tavallaan tietää, kun mä itse koko ajan ymmärsin, että okei, mä teen nyt väärin, mä teen nyt huonosti, ja sitten ne on tommosia asioita, mitkä tavallaan mua aina hirveästi, joka ikinen virhe, jonka mä ikinä teen, on semmoinen, niin kuin se vaan kalvaa mua, ja sitten se masentaa mua ja vituttaa mua, että sanotaan, kun se tapahtui näin, vaikka todellisuudessahan niin kuin, just se syy, minkä takia toi esitys on tommonen outo, on siis se, kun mä koen, että ne virheet ja kaikki on osa sitä esitystä. Se on tavallaan sellainen psykologinen musiikki, mikä siinä on mukana. Siis onko mitään
samaistuttavampaa? Onko mitään, niin kuin, mihin voi paremmin samaistua, kun joku tekee virheen? Niin kuin, eikö se ole niin kuin, joku niin täydellinen semmoinen juttu, mitä niin kuin, voi arvostaa jossain tilanteessa? Mutta se kuitenkin katsoin, miten sen kanssa käy ja mitä kukaan tykkää mun projekteista, mutta semmoinen tyyppi mä olen. Mutta tämmöinen mielenkiintoinen aihe, joka tavallaan nyt, minkä pohjalta mä nyt teen tämän koko videon, minkä kautta siis mulle tuli idea tehdä juuri tämä video, on tämmöinen aihe kuin öljy. Tai siis öljy, joka on niin kuin, aika älyttömän mielenkiintoinen aihe ja mielenkiintoinen aine, koska kun ajatellaan niin ilman öljyä, siis ilman öljyähän ketään meistä ei olisi täällä olemassa. Siis että öljy on muokannut ihmisen kehitystä, ihmisen sosiaalista historiaa ja kulttuuria niin paljon, että meitä ei olisi olemassa ilman öljyä. Että kaikki olisi ihan niin eri tavalla. Että ihminen tavallaan niin löysi öljyn ja sitten se innostui ihan, että fuck yeah, tästä voi tehdä ihan mitä vaan. Juhuu, että niin mennään kuuhun ja sitten me mentiin kuuhun. Ja niin, me luotiin vahingossa tämmöinen moderni yhteiskunta. What the fuck, mitä ihmettä täällä kun me nyt eletään. Ja niin kuin ajatellaan, miten ihmisten määrä, niin kuin me löydettiin öljyä, ja ihmisten määrä niin kuin hyppää miljoonista miljardeihin, ja hälyttömän nopeasti vielä. Ja se kysymyshän on se, että onko tällä kaikella minkäänlaista kääntöpuolta? Ja vastaus on, että voi olla. Ja se ei todellakaan niin yksinkertainen juttu kuin, että mitä joku puistikon luontoaktivisti hihulihippi haluaisi sanoa, koska niin kuin, tämä kaikki on hyvin monimutkaista ja se pitää ymmärtää niin kuin, kaikki ne nyanssit, mitä tähän liittyy. Öljy levitti niin kuin, ihmisen koko tälle pallolle ihan ympärinsä ja öljy sai just sen aikaan, että ihmiset vaan levisi ihan älyttömästi joka puolelle. Ja jos multa kysytään, niin olisi sen älyttömän runollinen ja kaunis lopetus tälle kaikille, että öljy loppuisi ja ihmiset vaan kuolis pois. Se olisi aivan upeeta, mutta niin ei todennäköisesti tule tapahtumaan, koska mitä tässä niin kuin tavallaan tapahtui? Oli, että öljy toi mukanaan tämmöisen tieteellisen kehityksen. Ei siis tavallaan öljy toi tieteen niin kuin ihan uudella tasolla kuin mitä ennen öljyä, niin kuin mitä tiede oli ennen öljyä, niin se oli ihan uusi taso, mikä sitten tuli, miten niin kuin maailma muuttui ihan täysin. Ja sen takia niin kuin se öljy toi meille mukana, se tiede toi meille mukanaan keinoja, miten me voidaan korvata öljy meidän yhteiskunnassa. Ja tavallaan on tämmöinen, niin kuin, öljyähän on käytetty yli puolet tällä hetkellä, että niin kuin, joo se alkaa loppua tässä, mutta niin kuin, tilannehan on tämä, että öljyn määrä laskee, mutta tarve öljylle laskee niin kuin samaan aikaan. Ja olisi hirveän mielenkiintoista, että olisi se tavallaan sellainen piste, jossa niin kuin öljy on loppu ja tarve öljylle on samaan aikaan loppu. Ja niin kuin, että me kaikki vaan etenee ilman öljyä. Mutta tietenkin ongelmahan on se, että miten öljyn kulutus tavallaan niin kuin siis kiihtyy vaan koko ajan. Eli niin kuin, että miten tässä tulee käymään. Tuleeko joskus se piste, jolta ei ole paluuta tai jotain mitä ikinä. Ja kaikkein tärkein juttuhan on se, että kun ihminenhän ei oikeastaan kauheasti edesauta tätä kamppailua, mitä tavallaan tässä on meneillään. Niin ei ihminen niin kuin toimi järjellä. Ei ihminen niin kuin yritä saada aikaan, niin kuin, yritä pelastaa tätä tilannetta, kun tämähän on tosi hämärä tilanne, mitä tässä on koko ajan meneillään meidän yhteiskunnassa. Tällä hetkellä tiedetään ihan älyttömän tarkkaan, että miten pitäisi toimia, jotta yhteiskunnan kaikki nämä ongelmat, kaikki öljyongelmat ja kaikki muutkin ongelmat, miten niistä päästään eroon, miten ne saadaan korjattua, se tiedetään hyvin tarkkaan tällä hetkellä. Mutta ei ihminen ole kovin valmis ottamaan selvää. Ihminen on kovin tämmöinen itsekäs ja vähän hölmö olento. Ihminen toimii vaan siten, että me sopeudutaan ympäristöön ja sitten me halutaan pitää se ympäristö semmoisena, mitä se on, mihin me ollaan jo sopeuduttu, koska silloin meidän ei tarvitse ennustaa, että miten asiat muuttuu. Ja tässähän on tämä juttu, että niin kuin, ihmiset toimii näin, että hei, me ollaan totuttu tähän tämmöiseen paskaan maailmaan, ei meidän pidä sitä vittu muuttaa minnekään, ei meidän lapset tarvitse mitään parempaa maailmaa, meillä on jo saatana hyvä maailma tässä, vaikka se on ihan paska. Ja käytännössä ihminen toimii näin. Jos sun oikeassa taskussa on reikä, niin mikä on ratkaisu? On ratkaisu tietenkin korjata se reikä, vaan saatana antaa vaikka äidille ne housut, äiti korjaa sen reijän siellä. Mutta toimiiko ihminen näin? No ei. Siis ihminen toimii siten, että se sopeutuu siihen tilanteeseen ja sitten käy näin, että se tottuu laittamaan kännykän oikeaan taskuun, koska se kännykkä ei mahdu putoamaan sitä reistä ja avaimet vasempaan taskuun ja sitten niin. Tavallaan järkevää, niin kauhean järkevä tuommoinen logiikka tuossa, mutta silti jotain niin tyhmää. Sama kuin ajatellaan vaikka näitä MP3-soittimien kuulokkeita, niin sehän on tämä ikuinen vaiva, että ne kuulokkeet aina menee paskaksi. Se menee aina niin, että se vasen kuuloke lopettaa toimintansa ja mitä sitten pitää tehdä, ostaa uudet kuulokkeet. Ja niihin ihminen tekeekin yleensä. Me yleensä tehdään niin, että me vaan ostetaan ne uudet kuulokkeet. Mutta olisiko siihen mitään ratkaisua? No on. Siis sehän on se, että tajuaa, että se, niin kuin se ongelma on tää pää täällä. Ja niin kuin, jos sä heti alkuun teippaa sen kuulokkeen tämän pään tosi tiukkaan, niin että se ei pääse niin kuin potkumaan ympärinsä niin älyttömästi, niin silloin niiden kuulokkeiden elinikä kasvaa ihan älyttömästi. Mutta niin, toi on tosi looginen niin kuin ratkaisu, mutta
ei niin kuin ihminen ole semmoinen olento, joka toimii järjellä ja niin kuin etsii ratkaisuja, vaan ihminen toimii tunteilla ja periaatteilla ja mielipiteillä ja kaikilla muulla tämmöisellä. Me mieluummin vaan ostetaan ne uudet kuulokkeet. Joo, eli siis ihminen ei edes auta niin kuin meidän tätä ongelmien ratkaisua hirveästi, koska kun siis jokaiseen ongelmaan meidän yhteiskunnassa, ihan jokaiseen on olemassa ratkaisu. Ja mikä se ongelma on, miksi me voidaan vaan tehdä niitä ratkaisuja, niin kuin, miksi me hoideta niitä, koska tämä nykyinen yhteiskunta, jossa me nyt eletään, tämä yhteiskuntamalli, jossa me nyt eletään, se ei ole yhteen sopiva näiden ratkaisujen kanssa, vaan ne ratkaisut, kaikki näihin öljyongelmiin, kaikki näihin meidän sotaongelmiin, kaikki näihin. Ratkaisu on uusi yhteiskuntamalli. Ja sehän se juttu on, ihmiset ei halua muuttaa tätä yhteiskuntamallia, jossa me nyt eletään, koska se tuntuu niin kuin se muutos ei ole mitään, mitä ihminen haluaa. Ei ihminen halua muutosta elämäänsä. Politiikkahan on tämmöinen aikuisten keksimä peli, missä minkä pointtinaan pitää asiat ennallaan. Pitää asiat niin kuin ne on aina ollut. Ja sen takia politiikka ei ole keino tavallaan korjata ongelmia, koska niin kuin, eihän sillä ole mitään tekemistä minkään kanssa, että mitä joku poliitikko jossain puhuu tai mitä ne päättää, kun me voitaisiin tehdä ne päätökset vaan ihan sillä tavalla, että okei, tieteellisesti, tieteellisiä faktoja katsoen me voimme tehdä näin ja asiat menee parempaan suuntaan ja tehdä näin. Eikä se vaadi mitään sen suurempaa. Mutta no joo, mä voin kertoa niin kuin esimerkkejä ihmisten tämmöistä tyhmyydestä, tavallaan siitä, että miten ihmiset toimii tosi järjettömästi. Miten tavallaan me otetaan niin kuin tietoa ympäristöstä ja levitetään sitä eteenpäin suodattamatta ollenkaan, mikä on totta ja mikä ei. Ja sen takia mulla on muutamia esimerkkejä tämmöisiä asioita niin kuin meidän maailmasta ja yhteiskunnasta, mitä niin kuin ei välttämättä moni ole heti ajatellut, että miten ne oikeasti on. Tässä on tämmöinen mun hyvä pikku esimerkki. Eli mentholtupakat. Mentholtupakoihin liittyy ihan älytön kasa urbaaneja legendoja. Se on hauska juttu on se, että kuinka helppo niin kuin on selvittää, mikä on totta. Kun siis me eletään maailmassa, jossa niin kuin tavallaan totuus on googletuksen päässä. Mutta niin kuin kuka jaksaa googlettaa, koska me halutaan keskustella asioista vai jakaa mielipiteitä ja pölistä voitaan turhaa, koska se on jotenkin tavallaan mukavampaa. En mä tiedä. Ihminen vähän niin kuin toimii näin, että joku fiksu markkinointihenkilö saa päähänsä, että hei, laitetaan tupakkaan mentholia mukaan. Ja sitten ihmisen päässä tulee tämmöinen ajatus, että hetkinen, tupakka, joka on muutenkin vaarallista. Ja siihen lisätty vielä joku ylimääräinen aine, tämmöinen menthol, niin se on enemmän vaarallista. Pam, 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 niin. Ja tää on tavallaan hyvä hypoteesi, tää on ihan järkevä hypoteesi, mutta niin kun, se ei ole totta. Samoin kuin toinen juttuhan on tää, että sanotaan, että mentholtupakat kerää nestettä keuhkoihin, ja niin, mä en niin kun oikeasti tiedä, että tää tauti, jossa keuhkoihin kerääntyy nestettä, mikä keuhkoödeema tai mikä helvetti onkaan, niin mä en tiedä, vaikuttaako tupakointi siihen mitenkään, mutta ainakaan siis ei ole mitään niin kun erityistä mentholtupakka-vaikutusta tähän asiaan. Se on ihan vaan, joku on keksinyt sen ja sitten se leviää. Mä oon kuullut sen niin monta kertaa, että se on tosi outo. Tähän on tämä juttu, että niin menthol olisi jotenkin vaarallista tai niin syöpää aiheuttavaa. Ja sitten asiaa tutkittiin ja todettiin, että mentholhan ei ole, mentholin palamistuote tai höyrystymistuote, kumpikaan ei ole karsinogeenisia aineita. Siis menthol yksinkertaisesti vaan ei aiheuta syöpää ihmisen elimistössä. Eli käytännössä me voitaisiin tehdä vaikka kokonainen tupakka pelkästään mentholista ja se olisi ihan vaaratonta. Tosin se olisi kyllä ihan liian cool. Ja siis muutenkin siis mentholtupakoijathan kuolee keskimäärin vähemmän syöpään, joka johtuu hyvin monimutkaisista asioista, mutta sivuseikkaa. Siis tärkeä pointtihan on se, että yksi urbaani legenda, joka on totta, on se, että mentholtupakat olisi koukuttavampia kuin normitupakat, ja se on totta. Mutta mistä se johtuu? Eihän me voida vaan sanoa noin ja sitten olla sillä, että se on näin. Totuus on se, että mentholtupakoijat tupakoi ihan yhtä paljon tavallaan kuin niinku normitupakoijat. Sehän sanotaan aina, että kun se mentholtupakat on miedompia, niin sun pitää niinku polttaa enemmän niitä, että saisit korvattua sen mietouden. Ja tämähän ei ole totta. Se ei toimi näin, vaan tämmöinen jotain, mitä me ei voitu ennustaa, mutta selvitettiin tutkimalla, oli se, että miten menthol toimii nikotiinin kanssa, miten se reagoi nikotiinin kanssa. Se menthol katalysoi sen nikotiinin imeytymisreaktiota ihmisessä. Eli toisin sanoen, menthol auttaa nikotiinin imeytymisessä. Eli käytännössä menthol-tupakasta saa enemmän irti kuin normitupakasta, ja sen takia siinä korvautuu se mietous. Mutta samaan aikaan tämä, miten se vaikuttaa nikotiinin imeytymiseen, niin sen takia ne on hiukan koukuttavampia, koska se nikotiini on se riippuvuutta aiheuttava aine, ja koska se vahvistaa sitä riippuvuutta aiheuttavaa ainetta, niin sen takia niihin jää helpommin koukkua, ja niistä on vaikeampi päästä eroon. Mutta tässäkin on tämä aika tavallaan tärkeä, mitä kannattaa huomata, että se nikotiinihan ei myöskään aiheuta syöpää. Nikotiini ei ole karsinogeeninen aine. Tupakassa on muutama kymmenen muuta myrkkyä, jotka aiheuttaa syöpää, mutta nikotiini ja menthol ei ole. Mutta ihan oikeasti, ihan sama. Onko näillä asioilla mitään väliä? Siis ajatellaan tupakkaa, joka on maailman turhin päihde
ikinä. Ihan turha. Se ei hyödy mitään. Se on ihan paskapäihde. Ja sitten me vielä väitellään siitä, että mikä tupakka on hyvä ja mikä on pahasta. Kun miksi me ihmiset ollaan tällaisia? Se on jotenkin tosi niin kuin huvittavaa, jotenkin absurdia vaan ajatella, että niin kuin me oikeasti toimitaan ja me oikeasti väitellään tämmöisistä asioista. Ihan niin kuin läpällä vaan. Ja kaikilla me vielä niin kuin väitellään näistä tällä asioista, mitkä ei ole edes totta. Me vaan sanotaan niitä ääneen. Me vaan oikeasti heitetään ajatuksia ääneen ja ollaan sieltä, että tämä on mun mielipide ja tämä on sun mielipide. Ja joku sanoo jotain ääneen, toinen jakaa sen eteenpäin ja sitten lopulta me kaikki jaetaan sitä eteenpäin. Ja näin me toimitaan. Joku ihminen jossain sanoo, että lääkkeet varastoituu maksaan ja sitten miljoona ihmistä uskoo sen, että lääkkeet varastoituu maksaan. Niin kuin mikä lääke? Siis kaikki lääkkeet. Kaikki lääkkeet toimii ihan samalla tavalla. Niin kuin, mitä se on lääke? Nehän on... No vaan kemiallisia yhdistelmiä, niin menthol on kemiallinen yhdistelmä ja se ei varastu maksaa. Miksi kaikki lääkkeet varastuvat maksaa? Jotenkin ihan hulluja niin asioita, mitä ihmiset niin oikeasti sanoo ääneen. Mä en niin välillä pysty ymmärtämään edes, koska niin uskotaan niin vahvasti ja niissä ei ole mitään järkeä. Mutta hei, tupakkaan liittyen, tosi mielenkiintoinen ajatus, koska siis tämä on tämmöinen todellinen ilmiö tässä maailmassa, että mieli, siis ihmisen mieli kykenee parantamaan. Eli siis se ei ole pelkästään semmoinen juttu, mitä me niin meidän voodoo-rituaaleissa ollaan keksitty, että hei, varmaan niin kuin mielellä pystyy parantamaan ihmisen, vaan se on ihan oikea juttu, että placebo-efekti toimii. Että niin kuin ihminen, kun se uskoo, että se parantuu ja että se uskoo, että se saa jotain ihme lääkettä, niin se oikeasti pystyy sen pelkän uskonsa ja niin kuin toivonsa, että se parantuu. Sen avulla pystyy oikeasti parantumaan jostain asiasta. Mieli pystyy parantamaan. Mutta, pieni ongelma, tämä toimii myös käänteisesti. Eli siis, tai jotain, mitä ei ihan heti tule ajatelleeksi, mutta kuinka moni ihminen tässä maailmassa kuolee tupakan takia syöpään, ainoastaan sen takia, että joka ikisessä tupakkapaketissa lukee, että tämä tappaa sun. Kaikki tupakkojat, niin kuin, että sehän on ihan, me kaikki vaan vitsailee sitä, niin kuin, että mä kuolen tähän, ihan sama. Kaikki kuolee joskus, ja niin. Me ei tajuta sitä. Ne varoitukset, se miten se on niin kuin sellainen itsestäänselvyys, tupakka tappaa. Sä kuolet syöpään, jos sä tupakoi. Tämmöinen ajatus, se ajatus, se meidän näissä paketeissa lukeva teksti, se tappaa ihmisiä. Huomaatteko, tähän liittyy tämä mieli parantaa, mieli sairastaa. Huomaatteko tämän sisäisen logiikan, mikä tässä on, ja se on todella hieno, mutta se on jotain, mitä ei heti tule ajatelleeksi. Muutenkin siis kannattaa joku syöpä. Siis ihmisen elimistössä tapahtuu noin 10 syöpää päivässä. Ja sun elimistö vaan yleensä korjaa kaikki syövät ennen kuin ne leviää. Ja jos tupakointi muuttaa sen 10, niin vaikka 20 päivässä, niin joo, siis sun elimistön pitää tehdä paljon enemmän töitä, sun valkosolujen pitää taistella paljon lujemmin, mutta ei se toimi niin, että sä vaan, niin kuin, että tupakointi aiheuttaa vaan syöpää, vaan tupakointi lisää syövän riskiä. Se on vaan se riski, mikä kasvaa. Ja tää on se, mitä meidän pitää ajatella. Tää on se, mitä meidän pitää opettaa. Se riittää, että meille vaan opetetaan tää, että tupakointi aiheuttaa syövän riskin kasvua. Ei se, että tupakointi tappaa, koska se todellisuudessa aiheuttaa kuolemia. Se on aika huvittavaa, mutta niin kuin niin. Tämä maailma ei ole kovin yksinkertainen. Tämä on hyvin vaikea selkonen. The more you know. Ajatellaan esimerkiksi näitä kaikkia terroristihyökkäyksiä. Vaikka niin kuin Amerikkaan lentokone lentää jotain tornia päin. Mikä on reaktio, mitä ihmiset tekee? Ihan järjettömät lentokenttäturvallisuusjärjestelyt. Ihan absurdit, valtavat järjestelyt. Ja ymmärrättekö, että tämä on tämmöinen pelkkä sellainen pelkoreaktio, että näin tapahtuu. No joskus nyt äkkiä tehdään tämmöinen jälkikäteen tämmöinen juttu, mikä ei auta ketään, josta ei kukaan hyödy, me ainoastaan kärsitään niistä järjestelyistä. Siinä ei ole mitään järkeä, se on ihan turhaa, koska terroristit on myös ihmisiä ja ne tietää, että nämä järjestelyt on nykyään tämmöisiä. Ja yllättäen, mitä tapahtuu, on se, että seuraava terroristihyökkäys tuleekin vaikka juna-asema. Ei me hyödytä sitä mitään. Me ei ikinä voida tehdä tästä maailmasta mitään sitä täysin 100% turvallista. Se ei ikinä tule semmoista hetkeä. Eli niin meidän pitää tuommoinen pelkoreaktio, tuommoinen vaan, että niin kuin kun jotain tapahtuu ja sitten yritetään sen jälkeen niin jälkikäteen mukaan korjata se jollain uusilla pelkojärjestelyillä, niin ei se auta. Vaan meidän pitää tavallaan ymmärtää, mikä se ongelma alun perin olikaan. Niin kuin just tätä niin kuin, eihän ne terroristit ole terroristeja muuta kuin amerikkalaisille. Se, niin kuin niiden lähi-ihmisten niin kuin näkökulmassa ne terroristit on sankareita. Siis just, että sotilas on sankari omalle maalle ja terroristi
muille maille. Ja ehkä niin kuin se juttu on enemmän se, että jos vaikka niin amerikkalaiset ei olisi koko ajan siellä tappaamassa ruskeita ihmisiä, get to the Japan now, niin ehkä ei olisi tämmöistä ongelmaa, tiedättekö. Mutta tosin kannattaa huomata se, että kun valtio hyötyy sodasta, valtio tekee tuottoa kaikille näillä lentokenttäjärjestelyillä ja kaikille tämmöisillä, niin kuin se hyötyy siitä, joten ihan turha olettaa, että niin kuin, minkälaista niin kuin muutosta tulee tapahtumaan, koska niin kuin valtio on vaan niin kuin sellainen systeemi, jonka tehtävä on tehdä rahaa, ei mikään muu. Se on se pointti. Se valtio on jokaisen maan suurin järjestäytynyt rikollisliiga, ja sen tehtävä on tehdä rahaa, ja se ei toimi ihmisen, niin kuin kansan hyväksi, se toimii vaan omaksi hyväkseen, ja se on sinänsä mielenkiintoista, sinänsä niin kuin jännää, miten tavallaan just valtio on se systeemi, jolla on oikeus käyttää kaikkia rikollisia keinoja, niin kuin ne saa tappaa, ne saa painaa rahaa, ja ne saa kiduttaa, ne saa tehdä mitä vaan, ne saa viedä ihmisten oikeuksia, ne saa päättää, mitä ihmiset saa tehdä ja näin edespäin. Ei siinä ole mitään järkeä. Eihän tässä maailmassa oikeasti yhtään mitään järkeä. No siis mä yritän tässä koko ajan niin kuin selvittää sitä järkeä, mitä siinä ehkä on, mutta niin kuin pohjimmiltaan se on aika paradoksaalinen järjetön systeemi. Mutta no jaa. Seuraava esimerkki tästä ihmisten tämmöisestä kollektiivisesta tyhmyydestä ja hällä väliä asenteesta tiedettä kohtaan.